On luonto saastunut, sodat maailmalla vauhaa, ja niin armoton on unioniin myyty maa. On viety multa työ, lapset ja kämppä. Tätä kurjuutta nyt kärsiämmä saan. Pankki kodin multa ryösti, kunta yksityisti mun työni. Mun mutsi makaa kroonikko-osastolla. Pumppuvika oman armaani multa aikaisin vei. Rakkaani lepää Malmin hautausmaalla. Hän ei saanut ajoissa hoitoa. Mutsi nukkuu vaipoissa osastolla. Rauhassa uinuu viime untansa. Sossu huostaanotti lapset. Vain harvoin pääsen niitä tapaamaan. Vielä koittaa sellainen aika, jolloin takaisin mä ne saan. Mä istun määräaikaisena halpahallin kassana, notkun toisten nurkissa ilman asuntoa. Eurot ei riitä velkoihin eikä elämiseen. Siitä kiroan niitä, jotka möivät mun synnyin maan. Kerran vielä tulee toisenlainen aika. Kerran Euroopan unioni luhistuu. Kansa sorrettu rivinsä kun nostaa. Europorvarit silloin kauhistuu. Silloin kansa ottaa vallan, silloin koittaa uusi aika pätkätyöläisen. Silloin vapautamme euroorjan jokaisen. Mm-hmm.